Puolustusvoimat luovutti Suomen elokuva-arkistolle oman filmikokoelmansa vuonna 2003. Tämän kokoelman eittämättä arvokkain osa on TK-kuvaajien sota-aikana kuvaama materiaali, jonka pohjalta taannoin tehtiin niin sanotut sota-ajan katsaukset. Katsauksia esitettiin rintamilla sotilaille, mutta myös siviilipuolella ennen elokuvaesityksiä. Sota-ajan jälkeen näitä katsauksia ei kokonaisina ole juurikaan suuri yleisö nähnyt. Suomen elokuva-arkisto julkaisee nyt sekä talvisodan että jatkosodan katsaukset ja ensimmäisenä talvisodan materiaalit. Kyseessä on niin sanottu lähdejulkaisu. Eli siis katsaukset julkaistaan sellaisenaan, mitään lisäämättä, mitään poistamatta. Mukana on asiantuntijoiden ja tutkijoiden analyysejä ja kommentteja. Lisäksi olemme saaneet ulkomailta myös materiaalia, joka kuvaa Suomen talvisotaa. Nykyajan katsojan ei ole lainkaan vaikea ymmärtää, että kyseessä on sota-ajan propaganda. Propagandan luonteeseen kuuluu se, että vihollisia väheksytään ja omia saavutuksia ylistetään. Tällaista propagandaa on aina ollut ja on tälläkin hetkellä. Mutta tämän propagandan lävitse voi kuitenkin nähdä mielenkiintoisia asioita. Kuvat puhuvat väärentämätöntä kieltään. Kuvista voi nähdä väsyneitä sotilaita, kuvia alistuneista vihollissotilaista, palavia rakennuksia, runneltua maisemaa, kaikkea sitä, mitä tapahtui talvisodan aikana. Kyseessä on siis dokumentti tässä mielessä. Eurooppa 1930-luvun lopulla oli aivan ennustamattomassa tilanteessa. Mitä tahansa saattoi tapahtua, niin kuin sitten tapahtuikin. Äkilliset muutokset mahdollistava diktatuuri tai vain astetta lievempi autarkia vallitsi koko mantereella Moskovasta Madridiin ja Balkanilta Baltiaan. Demokratiaa oli vain Pohjolassa ja Englannin kanalin molemmin puolin. Tolkullinen ja säällinen järjestys valtioiden välisessä kanssakäymisessä jäi kerta kerralta aina tappiolle. Ja pienet kansat maksoivat selkänahastaan suurempien turvajärjestelyt. Suomessa herkkähipiäinen puolustusneuvoston puheenjohtaja marsalkka Mannerheim joutui napit vastakkain hallituksen kanssa ja uhkasi erolla. Samalla olisi lähtenyt tulevan sodan tai uhkaavan sodan ajan ylipäällikkö. Osa hallituksesta olisi suostunut Mannerheimin eroon, mutta silloin tulivat kuvaan mukaan vaikutusvaltaiset miehet taustalta. Sovittelijoiksi hallituksen ja Mannerheimin välillä asettuivat Suomen Tukholman lähettiläs valtioneuvos J.K. Paasikivi ja Suomen Pankin pääjohtaja Risto Ryti. Ja heidän vastapuolenaan tai heidän kanssaan kommunikoi viime kädessä hallituksen vahva mies, valtiovarainministeri Väinö Tanner. Mistä herääkin kysymys, syntyiköhän talvisodan sisäpiiri tai talvisodan hallituksen sisäpiiri jo kesällä 1939. Uuden hallituksen sisäpoliittinen linja ei eronnut edellisestä, ehkä senkin takia, että sota-aikana ei ollut sisäpolitiikkaa. Pääministeri Rytin hallitusohjelma oli yksinkertainen, valtakunnan ja sen riippumattomuuden turvaaminen. Sisäpolitiikattomuutta korosti sekin, että eduskunta lähetettiin evakkoon Pohjanmaalle, ehkä tiedostamatta, mutta kuitenkin pois hallituksen jaloista
Tai ainakin hallitus huomasi pian, että eduskunnan muualla olosta ei ainakaan ole haittaa. Tilannehan oli elokuussa 1939 johtanut kahden diktatuurin, Saksan ja Neuvostoliiton sopimukseen, niin sanottuun Molotov-Ribbentrop-paktiin, johon sisältyi salainen etupiirirajasopimus, ja tämän etupiirirajasopimuksen Neuvostoliiton puolella olivat muun muassa Suomi ja Baltian maat. Ja toisen maailmansodan alkaessa Neuvostoliitto pyrki saattamaan nämä etupiirirajansa sisäpuolella olevat maat joka tapauksessa valvontaansa. Siitä todennäköisesti ei vielä ollut päätöstä, olisiko ne haluttu liittää Neuvostoliittoon. Ja tätä Neuvostoliitto sitten piti silmällä aloittaessaan neuvottelut Baltian maiden ja Suomen kanssa. Syksyllä 1939 Suomi aloitti YH:n eli ylimääräiset harjoitukset jo lokakuussa 1939. Tosin Neuvostoliitto oli hitaasti aloittanut liikekannallepanon jo syyskuun alussa. Ja tilanne oli se, että lokakuun loppuun mennessä Suomen armeija oli puolustusvalmis, käytännöllisesti katsoen puolustusvalmis, mutta Neuvostoliiton keskitykset valmistuivat vasta marraskuun lopulla. Osasyytähän oli se, että Neuvostoliitto oli keskittänyt joukkonsa Baltian maita vastaan neuvotellessaan niiden kanssa syys-lokakuun vaihteessa. Oli erilaisia haluja myöntyä Neuvostoliiton vaatimuksiin, joista siis keskeiset olivat nimenomaan alueen vaatimuksia, ja niistä sitten loka-marraskuussa keskusteltiin Moskovassa. Suomi ei suostunut avunantosopimukseen. Suomi oli valmis neuvottelemaan rajansiirroista, mutta keskeiseksi kiistakysymykseksi jäi tukikohdan luovuttaminen Neuvostoliitolle Suomen länsiosasta. Neuvostoliitto halusi Hangosta itselleen sotilastukikohdan, ja kukaan Suomen johtomies ei itse asiassa halunnut siihen asiaan suostua. Ja se oli se ratkaiseva tekijä, jonka takia Stalin aloitti sitten sodan marraskuun lopussa. Tämähän on ollut myöskin suomalaisilla jatkuva keskustelun aihe, olisiko lisämyönnytyksillä voitu estää sota. Ja tämä Hangon kysymys on siinä mielessä ratkaiseva, että